Uskotteko te, että punkkia soittamalla voi muuttaa mitään asioita? Mä oonkin muuttanut jo itteni lopullisesti. Mm. Sama juttu. Kyllä, sillä saa monen elämän pilattua. Mä halusin takasin Jyväskylän Meininkin. Uusi posse yrittää, en meit voi päittää. Sä ja sun puu, että tajusin tai juttu. Kun me kumpi leikattiin, kaikki ultin takattiin. Jyväskylän Meininki, hieman käsittää. Jyväskylän Meininki, toki häviää. Se on jotenkin niin silleen oma juttunsa ja maailmansa, jotenkin ei mikään muu oo oikein sellaista. Ehkä se on se niin kuin potku perseelle, että niin kuin ole itsesi. Asenne ja aate. Tää homma on päin persettä ja nyt tehdään sille jotain. Voisi ajatella, että punk aukas silmät sillä jollain lailla. Se mitä tehdään, niin tehdään niin kuin enemmän kuin täysillä. Joo, Pelastusarmeijan portaat tässä Areen aukiolla, niin tää on sellainen punkkareitte, yhden lajin punkkareitte mesta, missä ne aina hengaili tässä. Se istui suunnilleen tässä näin ja anemia yhtyeen jätkät ja me kasvain yhtyeen jätkät, kun mentiin käveltiin tosta jonnekin, niin huudeltiin toisillemme, että hyvä anemia, hyvä kasvain, se oli semmoista solidaarisuutta, vaikka oltiin eri. Me oltiin niinku pikkutakkipunkkareita ja anemiajätkät oli niinku nahkatakkipunkkareita. Suurin osa niinku ihan tuommoisista rokkikeikoista monet, niin ne järjestettiin tuolla Jyväskylän kauppaopilaitoksen salissa. Ei siellä mitään anniskelua ollut, tosi ei ollut sit ikärajakaan. Että mulla oli frendi tuossa Keski-Suomen keskusammattikoulussa ja sitten siellä ammattikoulun alakerrassa oli semmoinen bändihuone, mitä sai käyttää. Ja sitten me ruvettiin siellä niin sanotusti treenaamaan. Kasvoimme eka singlekin on itse asiassa siellä bändikämpäs äänitetty sitten. Tämä koulu oli hyvin mukana siinä. Täällä oli semmoinen tietty porukka tuossa asuntolassa, mikä on tuossa pihassa, niin siinä asuu punkkareita. Ja hän tuli tähän kouluun 79 elokuussa. Mä tulin tekstinvalmistuslinjalle ja meillä oli täällä jo kakkosluokalla samalla kurssilla mun velipoika ja se naapurin kaveri, jonka tässä alkusysteemi perustettiin. Ja täällähän me sitten saatiin se bändi kasaan, että Juha Lipponen tuli laulamaan siihen ja Aki Vilkamaa tuli sitten toiseen kitaraan. Se oli aivan huipussaan se punkki just silloin. Että Juha, sä oot tämän systeemin laulusolisti. Systeemi soittaa punkkia Jyväskylässä. Voisitko kertoa, miksi systeemi on niin suosittu? No me ollaan niin erilaisia. Millä tavalla erilaisia? Me ei puhuta niin paljon, me tehdään paljon enemmän. Mitä te sitten duunaatte? Kaikkea mitä voi, me tehtiin levy itse omalla kustanteella ja sitten kun me tullaan lavalle, niin me ei mainosta liikaa, mutta kun me ollaan lavalla, niin sitten kanssa tapahtuu. Juha Lipponen laulusolisti Viitasaarella viimeisen päälle, punkmies. Olikin yhtiön keulahannu silloin, että dynaaminen ja energinen tämä lava esiintyminen, että välillä se oli selällä ja välillä mahalla. Tähän porukka tuli katsomaan, että mitä se seuraava tekee. Mä ostan puhkan levyjä, mä kannatan levy viheltä. Mä pidän riittää nappeja, mä olen ilmanen majoittaja. Me kaikki olla osaamme teviä. Me kaikki olla osa tätä paskaa. Omalla painollaan lähti se juttu soittaminen ja se punk tuli sitten niin kuin vähän sen jälkeen, kun oltiin alettu soittamaan, että se vaan niin kuin, se oli aalto. Aalto on hyvä sana, koska aaltohan niin kuin tulee voimalla, aalto vie mukana, että siitä oli kysymys. Mutta mun bändi se perustettiin Kemissä ja sitten osa bändistä muutti Jyväskylään opiskelemaan. Loput sitä ajateltiin, että hei, että tämä on niin mukavaa meininki, että lähdetään Jyväskylään, keskeytettiin koulu. Et sä meet ja suljet ittees vessan, mitä sä luulet voittavas. Sä vaat pahen
asioita, et sä kuule, kuinka lapsi itkee. Jyväskylän yliopisto, kirjasto. Mä kävin siellä lukemassa sarjakuvalehtiä. Ja yhdessä teräsmiehessä oli tämmöinen jakso, että oliko se teräsmiehen poika Se toisesta maailmasta. Ja siitä mä keksin itse asiassa bändin nimen Se. Tuntuu, että jokainen teki niin kuin jotain. Et jos ei se ollut bändissä, niin se teki varmaan jotain pienlehtiä. Jos se ei tehnyt jotain pienlehtiä, niin se otti valokuvia johonkin. Jos se ei ottanut valokuvia, niin se kirjoitti jotain runoita. Siis tuntui vähän, että jokainen teki jotain. Punk niin kuin oikeastaan oli vaan osa semmoista laajempaa sen sukupolven niin kuin tämmöistä energiapurkausta, jossa tärkeät jutut oli elmut. Sitten tämä poliittinen liikehdintä, eli siis niin kuin vihreän liikkeen synty. Ja sitten tämä pienlehdet. Jotenkin sitten lähti se idea siitä, että Ypö 5 oli ehkä tehnyt just punk-jutussa ensimmäisen tämmöisen omatusten sille. Ja sitten se herätti, että hei, tämmöinen on mahdollista. Me aloitettiin äänittämään sitä juttua. Ja mä rupesin laskemaan, että YKK, sit kuuluu niinku sieltä nauhalta, mikä biisi? Tällaista se oli, että aika sellaista hellyttävää amatöörimäistä, mutta Hän sulle aseita, johtava nekroja, hän kämmenen johtaja, rasistia palaaja. Ei kukaan oikein tiennyt, että me soitetaan sitten limitteissä. Niin, me pidettiin tosi matalaa profiilia. Meistä ei otettu koko bändin aikana varmaan kuin yksi yhteinen valokuva. Treenattiin selvinpäin, keikat tehtiin selvinpäin, levyt tehtiin selvinpäin. Mm. Mentiin äänittää ja kysyä, että missäs kohtaa hän niin kuin stoppaa. Niin mä sanoin vaan, että pistän nauha pyöriin, me sanotaan sitten, kun riittää. Me vedettiin koko A-puoli kerralla putkeen. Kuunneltiin se ja sanottiin, että joo, tää on hyvä, mennään seuraava setti. 12-vuotiaana me löydettiin Sitter Limited ja ne oli saanut aika paljon PR:ää niiden niillä huikeilla tempuilla, että ne teki biisejä poliitikoista ja miten ne alkoi tappaa niitä poliitikkoja ja sitten ne lähetti ne levyt niille poliitikoille suoraan himaan. Yhteiskunnassa tehdään asioita väärin ja niihin haluaisin jollain tapaa puuttua ja mä haluaisin tehdä Suomeen Sex Pistolsin. Se olisi yhtä törkeätä ja jotenkin semmoista törkystä paskaa, mitä heitetään. Idea oli kuitenkin se, että saataisiin ihmiset ottamaan kantaa asioihin. Veren nenästä kaivaminen meni sen viimeisen levyn kohdalla pikkusen liian pitkälle, kun nuo McDonald'sin tyypit ei oikein ymmärtäneet sitä meidän sanomaa. Ja niin. Levy mikä on kyllä yllätys. Nähän ymmärsin. Ensin pyydettiin, että ne kannet tuhotaan. Teitte uudet kannet, mutta sitten kun ne kuuli sen biisin tekstin, niin sitten oli niin silleen, että ei tämä nyt peli vetele. Ei ole prässäämössä niin kuin siitä tuhannesta painoksesta. Tuhottiin 800 levyä tälleen näin ja 190 oli kerennyt jonnekin. Ja no ei se ole ihme, että siitä pyydetään nykyään niin kuin jotain 1000 euroa. Keskipalokan ala-asteella ne opettajat päästi meidät treenaamaan sinne musaluokkaan välitunnilla. Ne ehkä eka biisi, mitä me ikinä soitettiin, oli Sitter Limitedi Helena Pesolan huora. Helena Pesolan huora, Helena Pesolan huora, anna pillua! Ja se oli ihan uskomatonta, että ne ei ikinä tullut lopettaa sitä meininkiä. Muistaakseni se oli just tämä Pesola-levy, josta oli tulossa kai poliisitutkinta ja oikeusjuttu. Ja niitä sitten strategisesti ympäri Jyväskylää piiloteltiin eri ihmisten kämppiin ja ullakoille, että jos jostain poliisit niitä ratsaa, ettei koko painos mene sitten kerralla. Jyväskylään mä tulin viattomana maalaispoikana 80-luvun lopulla opiskelemaan, joka oli aika riehakasta aikaa. Mun kämppä torin laidalla oli varsinainen bilekeskus. Siellä tuli majoitettua bändejä ja sinne aina baarista raahautui hirveästi porukkaa. Vuosikausia sen jälkeen saattoi tuntemattomat ihmiset tulla ympäri Suomea kiittelemään. Että niitä kiitos, että sain olla sunkin luona sen ja sen viikonlopun. Ja mulle oli ihan tuntemattomia ihmisiä. Mähöisen Pekka Mahopoppi oli semmoinen, jolle tuli tehtyä tosi paljon levyn kansia. Sitten tietenkin oma lihatuotanto oli sellainen ja jopa ehdin tehdä yhden kannen Boten P-tuotannolle, mistä olen harvinaisen
ylpeä. Ehdoton suosikki on tietenkin sitten Limitedin Saanko nuolla persettäsi Harri Holkerin levy, koska harvemmin sitä pääsee näin suoraan vittuilemaan ministeri. Mä olin kuullut jo siitä tyypistä, semmoinen kuin Voitto Vastokka pyöritti P-tuotantoa. Ja mä olin kuullut siitä niin isommilta pojilta, että on tämmöinen mies, kuka myy ympäri maailmaa levyjä ja niin sillä on hirveä tietämys ja kauheat levykokoelmat ja niin kuin, että se on käynyt Jenkeissä. Ja niin mun eka punk-muisto liittyy varmaan Voteen, kun mä ajoin mun mopolla pupariin ja kävin ostaa Voteen levyä. Se oli monistanut isot listat, mitä kaikki levyt sillä oli, sitten sait viedä kasetin sille ja se nauhoitti sulle niitä kasetille. Ja se nauhoitti meille kaikkea noita niin klassikkolevyjä ja kertoi niin niistä ja ehkä saattoi kertoa joku, että se on ollut jollain keikallakin joskus ja me niin imettiin sieltä ihan tosi paljon. Joskus sitä sitten näki tuolla kadulla ja semmoinen yrmyn näköinen kaveri, silmät sikkurassa niin kävelee ohi ja ei edes huomaa, kun sitä tervehtii. Ja kun siihen vielä liittyi näitä, tuli kuullut kaikkea juttuja siitä, mitä se kaveri tässä kanssa hakkaa toisiaan kakkosnelosella kotipihassa, niin kyllä sitä välillä mietti. Mutta tämä selvisi kyllä myöhemmin, että Vote sitten kertoi jollain keikalla, kun mä näin sen, että niin, että kun hän ei käytä silmälaseja eikä näe kunnolla, niin ei hän tunnista ollenkaan, että kuka siellä vastaan tulee. Että ei kannata loukkaantua, jos ei hän niin tervehdi. Että mitä mukavin ihminen sitten, kun juttuihin pääsee. Ja ainakin mulle se on semmoinen, niin kuin, semmoinen aika, tai monelle muullekin aika ikonityyppi. Mun mielestä on se jälkeenpäin mietittynä siisti, että siinä on ollut oikein semmoista kansanperimätietoa, niin kuin tavallaan siirretty, mitä ei oikein mistään muualta voinut saada. Paljon me pyörittiin Ilokivessä, että se oli niin kuin silleen sitten jotenkin... Ylipäätään voisi puhua ehkä vaan silleen niin kuin semmoisesta niin kuin Jyväskylän musiikkiskenestä. Ei siellä niin kuin hirveästi katsottu, mitä musaa sä vedät tai tälleen. Että siinä oli hyvä meininki. Siellä yläkerrassa oli ylioppilaskunnan joku pippalo. Tultiin siellä soittamassa. Meillä silloin tällöin oli miestrippari mukana keikoilla ja jätkä hyppää sinne kännissä sitten aivan väärän biisin aikana, eli Moottorisahaa perseeseen biisin aikana, mihin ei olisi kuulunutkaan tulla. Ja mulla oli ihan oikea moottorisaha käsissä ja ketju pyörii ja oli aika liikeläätten sivaltanut kaveria. Tietysti Ilokivessähän rupesi olemaan hyviä keikkoja. Jyrokissa oli aina uusia hyviä bändejä. Entinen Pistro, joka sitten muuttui Zeppeliniksi, oli ihan legendaarinen tämmöinen punk-paikka, jossa rockiheipot sitten pyöri. Et siitä muodostui semmoinen olohuone, missä tuli monesti oltua enemmän kuin kotona. Viimeinen keikka, mikä tehtiin tuolla Lutakossa, niin miettisin, Jukalla oli Kirves mukana siellä. Ja sitten Jukka kysyi, että sanokaa, kuka poliitikko pitää tappaa tällä kirveellä. Sitten joku huusi sieltä yleisöstä, että Harri Holkeri. Jukka sanoi, että oikea vastaus, tule tänne, tämä kirves on sinun, tee se. Joo, portsarit ei tykännyt. Yksi kaveri, jolla oli tämmöinen pieni Suomen lippu niittikössä kiinni. Oltiin sitten keltimässä jossain ulkona sitä poliisiauto ohi, niin sehän sitten hieras persettään sillä lipulla sinne, joka oli semmoinen saatanan postimerkin kokoinen turistilippu. Ja siitä sitten poliisi niin mielensä pahoitti, että pyörähti ympäri ja nappasi kiinni. Ja tämä kyseinen kaveri joutui sinne Maijaan, sitten repi sitä korvakuruista, että oot se tyttö vai poika, ja veteli sitä pikkusen turpaa ja laittoi sille sakot sitten Suomen lipun häpäisystä. Että poliisit ei todellakaan ollut ystäviämme silloin, että kyllä mäkin olen juossut poliisiin karkuun. En ole siis mitään erityistä pahaa tehnyt, mutta poliisien asenne silloin kaikkeen niin kuin vähänkin vieraaseen tai poikkeavaan, niin se oli hyvin jyrkkä. Et sanotaan vaikka tällainen istuminen jossain portailla, niin se saattoi olla jollekin poliisille liikaa. Ja ne tuli niin kuin suoraan, että nyt jätkät lähette tästä tai lähette kyytiin. Ja no otti niin kuin rinnuksesta kiinni, että mikä saatanan merkki sillä tuossa on. Kaveri sanoi, että onhan sullakin tuommoinen, näytti sitä miekkaleijonaa. Tää on kuule herran merkki. Siihen aikaan, 70-luvulla, 80-luvullakin vielä, niin poliisinkin toimintatavat on ollut varsin erilaisia kuin nykyään. Muistan kyllä niitä vanhempien miesten kertomuksia sieltä 70- ja 80-luvulla, että se on ollut aika rajua se meininki. Ihan tavallisesti pukeutunut kaveri sai jonkun joppohulluuskohtauksen ja rikko puhelinkioskista ikkunan. Ja sitten mut otettiin siihen kyytiin kanssa pelkästään sen takia, että mä näytin siltä. Vaikka mulla ei mitään tekemistä koko asian kanssa. Ei ne varmaan ihan täysin tuulessa temmattuja, nämä jutut kaikki ole kyllä.
Mutta ajat on muuttunut paljon. Silloin elettiin ihan eri maailmassa. Jyväskylässähän fiftarit kävi Kirkkopuistossa ja punkkarit kävi Asemakadulla. Ja sitten aina välillä käytiin vierailemassa. Ja sitten oikeasti oli aika koviakin tappeluita siellä. Poliisit sitten partioi jossain Kirkkopuistossa. Ja... Ainoa kerta, kun mä oon ollut poliisille kiitollinen, on kun joskus 4 aikaa, jolla auto pysähtyi viereen ja sieltä alkoi lössi tulla mua hakkaamaan, niin sattumalta poliisiauto osui kohdalle, jolloin tämä toinen auto joutui kiihdyttää paikalta. Että kiitos siitä heille. Et kyllä ne ihmiset tietysti tuijotti ja vähän varmaan vierastikin, että ketä noi on. Mutta niin esimerkiksi itse en ole sillä pukeutunut niin sanotusti punkkaristi. Ehkä vähän oli vaaleita pystytukkaa, mutta... Niin olihan sitä semmoista sitten tietyt tyypit vihasta, taikka oli helposti kävi päälle, jos oli punkkari näin, ja satuit varsinkin yksi ole liikkeellä näin. Niin aika monella meillä oli niittivyössä aploilukko kiinni siinä soljessa. Ja mä itse joskus löin yhtä kaveria semmoisella päähän. Se ei niinku pysähtynyt muuten, huomattavasti isompia, vanhempia, voimakkaampi kaveria. Sillä se kyllä pysähtyy. Me oltiin varmaan niin jotain hoppareita, näytettiin siltä niin silloin. Kyllähän tämä on niin silloin ollut aika niin takapajulla kuitenkin 90-luvun alussa vielä. Et kyllä täällä niin semmoinen tavallaan pikkupitäjä mentaliteetti on ollut, että kaikki mikä on vähän poikennut, niin kyllähän sitä, niin silleen, kyllähän sitä vittuilua kuuli. Varmaan punkkareilla vielä, kellä sitten on ollut niin se keesi, niitti, rotsilinja, niin en mä usko, että se mitenkään helppoa on ollut. Että jos me saatiin kuulla niin taas siitä, että meillä on kesällä pipo päässä, mikä on nyt aika standardi kuitenkin silleen. Suomalaisia on aina ärsyttänyt erilaisuus ja sehän näkyy varsinkin nykyaikana. Nyt ei enää vaan hakata sitten valkoihoisia punkkareita vaan maahanmuuttajia. Me ollaan Riton ihmistä, siinä on pari kilsaa palokkaa. Silloin kun me aloittiin soittaa, niin me tunnettu ollenkaan niitä vanhempia tyyppejä, jotka oli sitten palokkalaisia. Meistä tuli sitä palokkalaisia vähän vasta myöhemmin, kun sitten tutustui sinne, niin sitten sitä alkoi niinku hengaille siellä. Ja... Itä ainakin oli niinku enemmän kuin itteni ritoniemeläiseksi ja sieltä palokka oli jo vähän sitten siinä kauempana ja vähän se isompi pitäjä, että harvemmin tuli sinne asti uskallettua mennä. Mä asun palokassa, niin siellä oli siinä silloin se Ostarin pommisuojas oli semmoinen treenikämppä, ja siinä pyöri aina sen näköistä jengiä, että vähän jännitti mennä ohi. Et siellä oli semmoinen niin joku pesäke. Palokan puukkilollahan oli Palokan keskustassa, missä liikekeskuksessa tai yhteydessä ollut noin pommisuoja. Palokan vanhempien punkkareiden treenikämppä on paljon ennen meitä. Kirjasto ja tämmöisen nuorkkarin alla oleva semmoinen lämpöhuone. Sen sivussa oli 15 neliön treenikämppä, missä me treenattiin sitten. Et se oli semmoinen siihen aikaan niin kuin toinen koti. Kusi haisi koko ajan ja yleensä oli helvetin kylmä ja vähän hometta. Helvetin pölyistä me oltiin ja Solid Rockin jätket ja sitten oli paljon niitä vanhempia kurkoja, ketä siinä oli. Ja siihen oli joku sitten pöllinyt tai lainannut koululta piirtoheitintä ja maalannuksen exploiterin kallon se niin rappusten viereen, mikä oli siinä tavallaan symbolina punkkiluolelle. Ja... Siellä oli aina vielä Palokan punkkiluolan kesäavaajaiset ja talo teki boolit ja sit soitettiin. Kun se oli semmoinen syvennys sinne rappuus, niin sitä nuorisoa, jotka sinne dokaili, niin käytti aina semmoisen WC-tiloina. Se oli kiva soittaa ja biisien välissä kuunnella lorinaa. Siitäkin varmaan tuli semmoinen oma lisäsäväys siihen aromiin. Se oli alun perin semmoinen mureneva betonilattia, mistä lähti sitä pölyä. Ja... Silloinen rumpali Stompe oli maalariammatiltaan, niin se vetiin sellaiset epoksit sinne lattiaan, että sinne ei pystynyt kukaan menee kuukauteen ilman, että olisi pyörtynyt. Mutta ei pöly enää nousi. Sen jälkeen ei pöly. Soitettiin myös yöllä baarista suoraan. Sinne tuli vain jotain 15 muuta tyyppiä. Sitten siellä pidettiin tämmöisiä vaan bileitä. Soitettiin vähän niin kuin keikkoina. Et me niin kuin luotiin jotain, mikä oli täysin meidän oma. Mikä iso osa on sitä mun mielestä punkkia nimenomaan. Että sä tavallaan niin kuin otat vastuun sun omasta elämästä ja teet sitä omaa juttua. Vasta ihan loppuvuosina niin tyyliin jouduttiin luovuttaa jollekin kaupungin virkamiehelle joku avain, että jos sinne olisi tarvinnut niin kuin päästä jonkun muunkin kuin meidän treenaajien, niin se ei olisi tarvinnut. Niin sekin oli niin kuin just, että me luovutimme kaupungille avaimen kaupungin tiloihin. Moni bändiseltä ponnisti ja ei varmaan niin kuin meininki olisi ollut ihan erilainen, ellei sitä paikkaa olisi ollut. Palokas sattui olemaan oikein aikaan sille, että siellä oli niin kuin saman ikäisiä tyyppejä, jotka oli kiinnostunut samanlaisista asioista. Oli hirveä tarve niin kuin saada jotenkin silleen osallistua tuohon juttuun.
Ja sitten siellä oli kyllä niinku just bändejä oli ja sitten oli just Angervuoren Ville, kuka aloitteli niihin aikoihin noita graafisen suunnittelun koulujuttuja. Ja sitten me ruvettiin tekemään lehteä ja sitten me silleen, että no mikä me laitetaan sen nimeksi. Sitten silleen, no Palokka. Mä aloitin silloin, oliko se 98 vai milloin siellä Kouvolassa opiskelu, niin siinähän se meni niinku tavallaan samalla kuin opetteli käyttäjätön taitto-ohjelmia ja muuta, niin mä itse hoidin siinä vaan lähinnä taittoa. Tietenkin niin enemmän ja enemmän kaatuvaa, että mä rupesin tavallaan päätoimittaa sitä myös, mutta kaksi viimeistä numeroa, kun painokset kävi jo niin isoiksi, koulussa ruvettiin kiinnittää huomiota niin kopioiden määriin, niin ne tuli just ihan painatettua niin offsetilla. Mutta varmaan meidän mutsi heitti meidät autolla tuohon pihaan ja sitten niinku, se jengi niinku makasi tuossa käytävässä ja silleen joi just jotain kiljuu ja vissejä ja veti röökiä. Se on tosi kaoottinen semmonen zone, minkä läpi piti niinku kävellä tänne ja sitten jotain niinku, me oltiin sellaisia pikkuskeittareita ja erotettiin niinku silleen tosi paljon siitä tavallaan massasta, mitä täällä oli. Ja sitten mä muistan, kun ne huuteli jotain niinku, että saatana, mitä te pennut täällä teette? Mitä te juppeja te ootte? Kaverille joku punkka rupesi aukoa päätä, että se oli levikset. Mutta kyllä se, niin se Lutako oli se ensimmäinen iso paikka, muutenkin niin osin Lutakon miljöö ja semmoinen, kun tuli jostain pikkukylältä, niin se teki silleen niin kuin vaikutuksen. Ja sitten siinä Lutakon pihassa yleensä oli niitä nahisteluja myös aika paljon, sinne tuli sitten paikallisia urpoja aika usein käymään autolla pihassa. Ja kavereita kaasutettiin. Pippuri sumuttella silmiä. Punkkiskene on Lutakolle ollut erityisesti alkuun, se oli aika lailla elinehto. Bändit, jotka saa niin sanotusti oikeita liksaa, on oikealla keikkatoimistolla, niin ei ollut luottoa Lutakkoon silloin alkuaikana sille, että mä olisi tullut tänne näin. Lutakko oli vähän monesti iso näille punkkibileille. Et silti kun siellä kaikki homma toimii, niin se oli mahtava mennä sinne ja soittaa siellä, käydä katsoa keikkoja. Me oltiin just himassa niin katsottu silleen vuoden jotain Black Flagin ja Minor Threatin keikkoja silleen, ja Bad Religionin videolta silleen, niin kuin, että jes, punkkikeikalle, että siellä on ihan mieletön meininki. Me luultiin, tietysti, että me tullaan tänne, että täällä niin kuin jengi daivailee ja niin kuin, että täällä on ihan himmeä meininki. Ei se sitten ollut, se oli jotenkin vähän semmoinen downeri silleen. Mutta Lutakko oli ihan älyttömän tärkeä, se otti kaikenlaisia bändejä. Musta tuntuu, että Salmelan Matti, joka silloin järkkäs keikkoja, niin se oli vähän semmoinen isähahmo, vaikka ei se varmaan meitä paljon vanhempi ole, mutta että se tuntuu, että se pitää hyvää huolta meistä, että joo, että nyt punkki-iltamat, ketäs tulee ja saatte pyytää bändejä. Jelmo, Jyväskylän elävä musiikkiyhdistys, joka Lutakon toimintaa pyörittää, niin on voittoa tavoittelematon vapaaehtoisjärjestö. Ja pelkästään se, että tekee ilmaiseksi, niin se on monelle niin kuin, ei punkkarille ajatus, mikä on hankala ymmärtää, että miksi joku haluaa tehdä töitä ilman, että saa sitä rahaa. Niin kuin Lutakko ylipäätään tälle kaupungille, niin on ollut kyllä ihan niin kuin elintärkeä. Tuohon tuli joku line-checkia, rupesi joku bändi tekemään ja basaria rupesi niin kuin tsekkaamaan rummalia. Sitten tuohon tuli joku sellainen pitkätukkainen jätkä ja se rupesi oli tosi sekaisin ja se rupesi silleen pogoomaan tossa. Ja tuhkakuppi oli tässä pöydällä ja siinä oli jotain nuuskaa ja jengi oli räkiinnyt siihen. Ja se tuli vaan tähän niin kuin meidän pöytäseurueeseen ja alkoi huutaa silleen, no niin nyt jengi messi. Ja se otti sen tuhkakupin pöydältä ja alkoi hakkaamaan päätänsä semmoisella metallisella tuhkakupilla. Ja kaikki kamat levisi sen pitkin naamaa ja se vaan huutaa silleen. Ja sitten me katsotaan kaverin kanssa toisemme, että no huhhuh, toi on kova meininki. Niin ihan jotain muuta, mihin oli tottunut. Keikkapaikkoja oli Ilokivi, Lutakko. Ja sitten hyvin lyhyen aikaa semmoinen paikka kuin kulttuurikahvila vai nuorisokahvila Siberia. Se oli se vuosi 2000, kun Siberia perustettiin ja tehtiin sitä paikkaa talkoilla ja se oli tarkoitettu
nuorten tämmöiseksi niin kuin omaehtoisen kulttuuriharrastamisen paikaksi. Hyvä meininki oli aina ja siis ihan järjettömän täynnä oli aina. Mm. Ei se mikään iso paikka ollut. Meillä oli yksi vessa ja sitten se, niin kuin, se tila oli semmoinen, että siinä niin kuin suoraan kun avattiin ovi, niin tultiin suoraan käytännössä lavalle. Että siinä piti itse sitten toimittaa semmoisen ovipumpun virkaa koko ajan. Nyt se ovi on taas auki, nyt se möly leviää ja kohta tulee taas poliisit. Ja kyllähän joka kerta tuli. Joo, kyllä ne aina tulikin, mutta hyvin me niin. Poliisienkin kanssa toimittiin yhteen. Pyydettiin Section 8 soittamaan Ruotsista tuonne Siperiaan. Se hoidettiin itse sitten Reboundin kanssa siellä mukana ja jotenkin se koko illan semmoinen niin ihan huikea tunnelma. Tuntui, että oli hyvin porukkaa just, että se oli sen kokoinen tila, että se tuli semmoinen niin energia, mikä niin hardcore punkkikeikalla kuuluu ollakin. Kun me juhlittiin sitten sen keikan jälkeen, että täällä, niin täällä pystyy itse järkkään nyt keikkoja, niin hyviä keikkoja ja sellainen pönötysilmapiiri loisti poissaolollaan, niin kaikki kohdillaan. No sitten seuraavana päivänä me kuultiin, että siellä oli joku kiljupunkkari mennyt akvaariosta läpi. Se oli löytynyt kalat kuivana lattialta seuraavana päivänä ja sitten toinen kaveri oli käynyt kusemassa vanhustentalon seinää, joka on siinä vieressä. Niin sen jälkeen siellä joutui sitten vaan kahvia, että ne keikat jäi siihen. Jyväskylä oli niin tosi positiivinen paikka siis siinä mielessä, että esimerkiksi kaupunki ja kaupungin kulttuuri toimi suhtautui tosi positiivisesti kaikkeen siihen, että tyypit tekee itse jotain asioita. Ja ne myönti avustuksia, ne myönti tiloja, niin siellä oli niin tosi positiivisia tyyppejä ja ne näki kaiken tällaisen toiminnan niin kuin pelkästään sen, siinä valossa, että tämä on vaan niin hyvää. Tavallaan tämä punkki toimii kautta, niin tajus myös se, että ei ole ihan itsekseni tämä ajatus sen kanssa, että eli keikolle ja muussa, niin huomasin, että on helvetisti porukkaa ja sitten eli siitä sitten luontevasti lähti itsekin mukaan noihin järjestöjuttuihin. Sen huomasi jotenkin silleen, että se niinku tuli ihan niinku Suomen laajuisesti, niin kyllä se tuli Jyväskyläänkin. Et silloin OE tukikeikkoja ja tapahtumia täällä ja luentoja ynnä muuta. Tämmöisiä niinku poliittisia ryhmittymiä, jonka puolesta haluttiin tukea, kerättiin niitä muutamia roposia. Siitä se oikeastaan aktivoitukin sit myös se keikkojen järkeä, mutta ne niinku ruokki toinen toisiaan. Muistaa, kun ensimmäisillä jollain keikoilla on käynyt, niin on just näitä jotain antifa bileitä. Tämä oli itsellä koko ajan semmoinen olo, että halusi jonnekin, missä on niin kuin enemmän samanhenkistä porukkaa. Sen takia mäkin muutin sitten Jyväskylään 16-vuotiaana, koska Joensuu oli niin pieni paikka. Kasvissyönti, tämmöinen ekologinen ajattelu ja vähän ne tiedostaminen, että mitä kaikkea maailmassa tapahtuu. Tasa-arvokysymykset. Et mä olin oikeasti aika paha semmoinen McDonald's-jätkä silloin, ennen kuin punkin kautta löysi vähän niinku semmoista silmiä avaavaa meininkiä. Ja mulla oli tosi iso muutos siinä. Luvun lopussa alettiin järjestää Jyväskylässä noita rallien vastaisia kadunvaltauksia. Antiralli! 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 Siitä alkoi tulla joka vuotinen semmoinen perinne, että se oli tavallaan laiton, mutta sen jo poliisitkin tavallaan jo hyväksy, että sitä ei pyritty enää edes estämään. Ja 2000-luvulla se on mennyt jo niin mielenkiintoiseksi, että tuntuu, että poliisi ottaa jo siitä tavallaan jo osaa. Vanha koulukaveri, niin se sitten rupesi poliisiksi niin myöhemmällä iällä, niin se oli jostain kaivannut mun numeroja, että muutama vuosi sitten soitti, että esitteli itsensä, että joo, me oltiin ennen lukiossa luokkakavereita ja tosiaan, että mä oon poliisi nyt, että onko mulla niinku yhteistietoja tai tiedänkö mä, että kuka niinku järjestää tätä Jyväskylän kadunvaltausta, että mistä mä tietäisin, että kuka järjestää Jyväskylässä jotain kadunvaltausta, oli tälleen, että no, ja vaikka nyt tietäisinkin, niin ei mulla nyt ehkä olisi tälleen antaa puheille numeron tuolle yhteistiedot ja tilinumeron. Poliisit voi tukea tätä kadunvaltaa työtä kahvikassasta. Toissa kesänä oli
kadunvaltauksessa, missä irtos bannerit, niin poliisit sitoo ne uudestaan. Ja mä en voisi kuvitellakaan, että 90-luvulla joku poliisi olisi mennyt ja sitonut mielenosoituksen banneri uudestaan kiinni, kun se on irronnut. Musta on hauskaa, että esimerkiksi silloin joskus, milloin se oli 2000-luvun alussa tai ysärin lopussa, kun järjestettiin poliisiväkivalta vastarin mielenosoitus Jyväskylässä, niin siinä oli varmaan 100 metrin jonossa. Varsinkin tänä päivänä ei varmaan saisi 5 ihmistä semmoisella morsilla. 10 vuoden takaisin Jyväskylästä, niin musta tuntui, että keikkojen lisäksi aktivismia oli paljon enemmän. Tuntui, että jokainen saatanan vaalimainos oli tukotettu tai humorisoitu jollain tapaa. Musta-Aalto oli anarkistinen toimintaryhmä, joka toimi Jyväskylässä 2005 alkaen. Se järjesti erilaisia tapahtumia ja mielenosoituksia ja jako anarkistista tietoutta, kirjallisuutta. Ja iso osa porukasta oli sitten punkkareita. Ja anarkismi taas punkkiin liittyy vahvastikin, että punkko on sillä tavalla aina ollut poliittista. No totta kai punkille pystyy kyllä muuttamaan asioita. Kyllähän se niin kuin elävä todiste, siinä on niin kuin ne tuhannet ihmiset, jotka on mukana siinä punkskeneessä. Ja suuri osa niistä tekee vielä jotain järkevää elämälle ja jopa sellaista, millä on vaikutuksia muihin kuin se omaan napaan. Kyllähän siinä ei se nyt koko maailmaa muuta, mutta ainakin pieni osa. Kyllä punkissa pitää aina jonkinlainen semmoinen haista vittu asenne olla ja nimenomaan haista vittu asenne auktoriteetta ja muita kusipäitä kohtaan. Lakihan on vaan kirjoitettua tekstiä. Se ei aina tarkoita, että se on se totuus tai se on oikein. Joskus on tarpeellista rikkoa lakia, että saa äänensä kuuluviin ja huomata, että joku on vialla. Että laki ei ollutkaan oikeassa. Kyllä mä itsekin menin päälle vähän kaikkeen. Ja jäin vähän kaikesta kiinnikin, kun menin päälle. Mutta ei siinä. Oikeinhan mä teen. Väärässä ne mun tuntuu. Jyväskyläläisen bändi, minkä mä muistan, niin se oli Onna Solid Rock. Ja levy oli Steel It Back. Tosi suuren merkin on jättänyt Onna Solid Rock. Kyllä se Onna Solid Rockin Steel It Back. Edelleen niin kuin hyvin kuunneltu bändi. Vahva kokemus. Tosi tunnelatautunut, järisyttävä kokemus. 15-vuotiaan sielunmaisema ja tunne-elämä. Vielä ajan kanssa sit vaan parani. Solid Rock syntyy ja mun tarpeesta tavallaan tehdä just sellaista musaa, kun mä halusin. Mulla oli niin kuin joku landola himassa, mä rupesin tekemään riffejä ja kirjoittaa sanoja. Ja niin kuin ihan just sellaista kamaa, semmoista niin kuin hardcore ja punkkia, mistä mä itse dikkasin eniten. Mulla oli aika semmosia synkkiä kausia monella tavalla ja semmoista niin kuin eksistentialistista ahistusta ja semmoinen tyhjyyden ja ulkopuolisuuden tunne tavallaan niin kuin tuli ulos sit sen musan kautta. Tyhjyyden tunne ja sen merkityksen hakeminen tuli siihen pisteeseen, että mun täytyy tavallaan ruveta löytää suunta mun elämälle. Mä tapasin yhden semmoisen henkisen opettajan, joka vaikutti tosi vahvasti siihen, niin kuin, tavallaan siihen toivoon, että on olemassa tyyppejä, jotka niin kuin oikeasti tavallaan ruumiillistaa sitä ajatusmaailmaa ja sitä tietä. Sitten mä lähdin Jenkkeihin asumaan hindu-ashramaan, tai siis luostariksi niitä sanotaan suomeksi, mutta niille muille jätkille se tuli kyllä isona pommina. Ja sitten ne viimeiset 4 keikkaa Solid Rockille oli niinku aivan tajuttomia, siis niinku ihan uskomattomia keikkoja. Siinä vaiheessa se alkoi vähän niinku vetää takaisinpäin silleen, että pääsi miettimään, että okei, mitäs mä nyt olen tekemässä tässä. Et mä oon jättämässä mun
kaikki ystävät ja mun perheen ja mun bändin, tämän koko skeneen. Mä oon menossa jonnekin punapuumetsään asumaan ihmisten kanssa, jota mä en ole ikinä tavannut. Mä oon edelleen tiiviisti mukana siinä hommassa, vaikka mä asunkin nyt omassa kodissa vaimon kanssa. Kyllä se vielä on iso osa mun elämää ja mä yritän ymmärtää juttuja paremmin ja tavallaan elää hyvää elämää. Mä oon miettinyt sitä joskus, että minkälainen niin kun mäenhän kävi itselleen, että silloin kun ihan pikkupoikana muutti Jyväskylää ja sitten sattui niin kun innostumaan punkista sellaisessa kaupungissa, missä se oli tosi aktiivinen se skene. Tää asuin Kuopiossa, niin siellä oli yksi baari oikeastaan, joka järjesti punkkikeikkoja ja sitten oli täällä käytyy paljon kattoa Ilokivessä ja Lutakossa ja Rentukassa oli hirveästi melkein joka viikonloppu keikkoja, niin se oli aika huikeeta ja se näkyy jo katukuvassa, että täällä oli porukka kävelee kitarat selässä. Se kun mä kävin Pieksämäeltä käsi Jyväskylässä punkkeikolla, niin se herätti just sen tunteen, että se et ole ainoa tällainen tyyppi. Täällä se porukka on aina ollut sitä, että ne kyllä ottaa saman tien vastaan, kun kenelläkään ei tunnu olevan semmoisia niin ennakkoluuloja, että kuulut sä nyt tähän skeneen, että oot jotenkin onko kaikki rasit ruudussa, että sä oot nyt tarpeeksi skeneen tyyppiä? Täällä siihen ei ole tottunut mun mielestä silleen ollenkaan. Se on isoa perhettä yhtään. Nimenomaan, jos sä oot hyvä tyyppi, niin sä oot hyvä tyyppi, sä oot sitten saman tien kyllä messissä. Se on Jyväskylässä ollut mun mielestä se vaan se yksi juttu, se punk. Mm. Ja sit sillä ei ole mitään väliä, miltä sä oot näyttänyt. Niin se on se yhdistävä tekijä niin. Tietysti. Mulla oli jotenkin sellainen olemuskompleksi silloin, kun itse kokein tässä semmoseksi vääränlaiseksi punkkariksi Jyväskylä. Mä oon niin oikeesti tosissaan ja me ollaan jotenkin semmosia leikkiöitä. Vastaavaa oli hieno fiilis, kun sit pääs itse silleen sinne Jyväskylään, missä punkkarit on tosissaan. Tosi vahva toi tää tämmönen niinku itse tekeminen, ne niinku järkkäs keikkoja niitten kotipaikkakunnille, että oli justiinsa Muuramessa paljon kaikkea ja sitten oli Petäjävellä oli Petturokit ja mä järkkäsin Joutsaa sinne poliisiaseman alakertaan niitä keikkoja. Vitsi, mä olin fiiliksissä, mä muistan, että mä näin jotain videopätkää netistä. Petäjäveden keikka. Joo. Ja silleen, että en mä oikein tiennyt teistäkään silloin vielä mitään, että teillä on alkanut tämmönen niin kuin, oma skene ja tullut uusia bändejä. Ja siellä oli sellaista hardcore keikan tunnelmaa. Siellä meni vähän, mossattiin ikkunoista läpi ja joku sai vähän iskua nenään ja kaikkea tällaista, mikä nyt kuuluu asiaan. Maakunnissahan oli tosi hyvä meininki. Silloin ei mietitty, että no se on niin kaukana, vaan kaikki lähti sinne. Ja sitten jotenkin se oli aika tiivis se yhteisö. Niin kyllä siinä semmoinen tietynlainen skene muotoutu niillä keikoilla. Oli tosi paljon hyviä keikkoja niihin aikoihin. Se on ollut semmoinen oma skene ja oma ikäisten juttu. Se ei ole ollut kenenkään muu kuin meidän. Se oli kuitenkin aina tupa täynnä. Joo, siinä on erilainen tunnelma siinä, kun jengi tulee silleen niin kuin varta vasten sinne keikalle niin kuin jonkun matkan päähän.
hei, Jyväskylässä tulee bändejä. Et silloin kun me muutettiin täältä pois, niin tuntui, että ei kukaan varmaan niin kuin seuraa sitä polkua, mitä, niin, mitä me on lähdetty. Että totta kai niin kuin punkkihan nyt elää Jyväskylässä varmasti aina, mutta että, joo, joo. Että semmoisia bändejä, mitkä on saanut sitä vaikutteita meidän bändeiltä, niin se oli niin kuin ihan huikea juttu, että sitä piti soittaa heti parille kavereille, että ootteko te kuullut oikeasti, että Jyväskylässä on tämmöisiä bändejä. Se oli jotenkin yllättävää mun mielestä, kun me tultiin tänne, niin täällä oli niin kuin silleen tosi paljon ihmisiä katsoa. Okei, me oltiin tietenkin jonkun Wastedin tai Endstandin kanssa, että niitähän ne nyt oli tullut katsomaan tietenkin, mutta sitten taas, että mä huomasin, että niin kuin ihmiset jotenkin innostui siitä ja sitten kun tultiin seuraavan kerran, niin ne osasi kaikki biisit ulkoa ja semmosia niin kuin pikkujätkiä tuossa eturivissä. Nyt niillä jätkillä esimerkiksi bändejä, vaikka Total Recall, kenen kanssa me ollaan tehty Euroopan kieltä. Kun mä olin pieni, niin meidän äiti toivottavasti, että musta tulisi isona pappi. Se elämä, mitä sä ehkä halusit mulle, niin se ei ollut mua varten. Vaan se oli tää, mitä mä oon nyt sitten näiden poikien kanssa tehnyt. Muistan semmoisen jutun, kun 7-luokalla piti kirjoittaa, että mihin haluaa sitten 9 jälkeen. Koko ikäni pelannut korista, niin sitten 7-luokalla mä kirjoitin, että mä haluan mennä urheilulukioon. Ja sitten kun 9-luokalla avasin sen kirjekuoreen, oli siinä 2 vuodessa tullut kuunneltua vähän punkkia, niin en mä mihinkään vittu urheilulukioon mene. Punkin soittaminen ja tekeminen on tärkeää sen takia, että ihmiset tajuu, että sä voit niinku itse tehdä tosi paljon. Keikkomeiningit, vaikka sitä saa joskus mihin tahansa lähettiin, että sillä lippuriskillä tuleeko mitään. Monta kertaa ei tullut mitään, mutta aina oli helvetin hauskaa. Sellainen tietynlainen hallinnan tunne ja sellainen niin kuin voiman tunne siinä oli vahvasti. Pääsee niskan päälle elämässä ensimmäistä kertaa, ottaa jollain lailla jonkun ihmisryhmä haltuun, viedä sitä. Ainakin sen keikan ajan, kun pässiä narusta. Että on mun oma päivä, tää mitkä mulla on ollut. Nyt on takaa, mutta on kuitenkin ollut, se on tärkeintä. Vittuna viikaa, mitä aikakaudet on tarvinnut, mulla on mun Jyväskylä. Mulla on harkkara, ei oo vieläkään. Ei se oo mitään mitu leikkareita, ei mitään mitu paitoja, eikä sitä mitä Carl Moscher teki CBGB sillä vuonna 86. Se on tästä ja nyt ja sen tunteminen, pyrkele. Antaa mennä, pysty polteberi. Se oli jotenkin sisältöä itsessä. Sitä tuntuu, että se toi myös sinä aikana tosi paljon jotenkin järkeä omaa elämää. Mulla on vaikea kuvitella semmoista mun elämää, missä mä en tekisi tätä. Miten sä oot päässyt sinne ja sinne soittamaan? Ei siinä ole niinku päässytkään, siinä on vaan, niinku, on vaan menty. Älä äiti huole! Ulkomusiikillisetkin asiat pitää sisällään sanomaan aika vahvasti. Mm-hmm. Toimintatavat, ulkonäköä. Mikä tekee siitä musiikista punkkia on just se sanoma. Eihän se niinku muuten oo mitään muuta kuin sillä vähän rajummin soittua rockerollia. Ne sanotukset kertoo paskoista ihmisistä ja paskasta meiningistä maailmalla ja ihmisistä, ketkä ilolla ottaa vastaan kaiken paska ja rajoitukset, mitä päättäjät niille vaan tarjoaa. Minusta on hienoa, jos kirjoitetaan semmoisista niin omista tuntemuksista, eikä vaan siitä, miten vitun siistiä on jossain diskossa ketkuttaa persettä ja tai siitä, kuinka elämän rakkaus on jättänyt ja tehdä siitä 10 samanlaista biisiä vähän eri sanoilla. Mä saan sitä törkyä mun sisältä irti ja sitä mun levottomuutta kanavoitua niin kuin energiaksi, joka taas tuo tekee elämästä tyydyttävää ja nautittavaa. Voimannuttavaa niin kuin se, että sä kirjoitat biisin jostain aiheesta, mikä on niin kuin ollut sulle tosi, tosi niin kuin paha ja ikävä asia. Ja sit sä niin kuin päästät sen ulos itsestäsi tolla tapaa, että niin kuin
no mun tapauksessa niinku huudan sen sitten ulos. Mitä te lavalla teette? Potkitaan ja huudetaan ja ryömitään ja kontataan. Kaikkia liikuntamuotoja, tässä kunto pysyy hyvänä samalla. Niin, mutta mitä sä sitten ajattelet henkilökohtaisesti tuosta, että niinku, tuoksi aggressiivisuutta yleisöönkin sitten sellainen liikunta? No eikö se ole parempi, että ne purkaa sen silloin, kun ne on tuossa lava-ajassa, kuin että ne ei pura sitä tuolla kaupungilla, kun ne on illalla kännissä? Niin, no ehkä se on sillä tavalla käsitettävä. Sitten vuonna 2007 taisi olla mun eka semmonen, että kosketus sitten tohon metallisempaan hardcoreen. Pikku likkana siellä hevosin kengässä seisoi, niin sain sillä keikalla kiertopotkusta naamaa ja hampaat lähti. Silloinkin? Joo, silloin jo ekaan kerran, niin siinä se sitten testattiin, että vieläkö punkki kiinnosti, mutta kyllä se sitten kiinnosti edelleen, uskalsi tulla, vaikka olikin ekaa kokemus tuolla. Mä muistan, menin ekalle keikalle ikinä. Niin sit siellä pelotti mua silleen, ja sit se oli niinku, että tää ei oo niinku huonoa pelkoa, että on niinku semmonen, että niin semmonen jännittää vähän. Vaaran tunne. Niin. Siinä oli semmoista nuoruuden raivoa, ehkä johtuen siitä, että sillä oli todella paljon niinku Lutakossa varsinkin semmoista 15-18-vuotiasta porukkaa keikoilla. Ja siinä oli ihan hirveä energia yleisön puolesta. Ja pitti pyöri aivan joka keikalla. Siellä jengiä lenti pihalle, jopa sai jonkun mittaisia porttikieltoja. Kyllä kaikki nyt, jotka on soittanut punkki- tai hardcore-bändeissä, niin tietää sen niin kuin tarpeen sille aggression purkamiselle. Ja ne saa purkaa myös, ketkä ei ole bändissä. Niin, ne saa purkaa itseään. Paikka, missä niinku voidaan olla ihan sama, et niinku bändi ja sit se yleisö. Just se bändikin perustaminen, että halus tehdä jotain silleen, vaan niinku just hakee jotain sellaista omaa identiteettiä ehkä siinä kanssa siinä yhteisössä, että et mäkin teen jotain. Että. Se on itse asiassa, että rave-homma on paljon helpompaa meillä, kun me soitetaan punkkia, koska meillä on se tavallaan se sellainen infra siinä ympärillä, joka tavallaan, että siinä on sellainen kulttuuri jo itsessään jo se, että niin kuin tuetaan niitä bändejä. On kiva olla. Niin on, tosi pitkä aika, vaikka se viimeksi olikin ihan perissä. Joo, kuuletteko tosi kitaran tarpeeksi? Mä en kuule sitä oikein. Sekä. Eikö tuu lähemmäs vaan sitä avulla? Tää tää selää vastaista. Joo, mene tänne. Kyllä. Sano kauan, mä pystyn pyörimään ja aloitin. Joo. En mä kestä edes funtsittu silleen, että julkaisit on joku sen vaan se oletusarvo, ja sitten julkaistiin itse. Yeah. Pääasia, ettei venoilla himassa vaan tehdä. Niin. Se rahan puutus tarkoitti sitä, että maksimissa oli se yksi päivä aikaa studiossa, niin se tarkoitti sitä, että reenaa aivan saatavasti. Kyllä. Ei kuitenkaan kenelläkään ollut massia juuri yhtään, että se oli iso homma saada se yhdenkin päivän massit kasaan. Mä vaan olisin mummotellut. Enkä ole soittanut levyä vieläkään mummolle, kun olen kysynyt, että minkälaista tätä soittaa. Pitäisikö mun laittaa soimaan? Haluanko sinne rahat takaisin, että en ole tämmöiseen tarkoitettu? Tavallaan day-kulttuurin hienous onkin, että se laajenee vähän niin kuin joka puolelle. Että kun lähestulkoon kaiken, mitä elämässä tarvitsee, niin voi tehdä itsellä kumminkin. Se on kyllä huono. Ei me olla mitään niin omituisia olijoita, että ne osattaisi tätä elää ilman levyyhtiötä tai jotakin muuta. Ihme härpäkkeitä. Kyllä niistä hienosti kuuluu siltä ekalta levyltä se, että ne on silleen niin kuin just saatu. Kyllä. Saatu menemään. Mm. Se on semmoinen mukava semmoinen veitsenterä ja taas semmoisen meinin.
tee se itse meininkiä, mihin ei liity se, että tehdään asioita sen takia, että saadaan sitä rahaa. Käytetään hyväksi jotain toista tai jotain tällaisia asioita, mitä niin kuin yhteiskunta muutoin pullollaan. Ja siinä on mahdollista tehdä niin kuin hyviä asioita ihmisten kanssa, jotka dikkaa samoista asioista. Se on aika vitu hyvä. Olisiko se siinä? Minusta oli ainakin hemmettävää. Ei mitään valittamista. Ihan älyttömän siistiä joskus semmoisessa herkässä, haavoittuvassa teini-iässä löytää joku semmoinen yhteisö, mihin koki niinku kuuluvansa heti. Ja se on kannustanut ja rohkaissut niinku osallistumaan ja tekemään itse ja käyttämään luovuutta. Se, minkä tekemään tätä tehdään, niin se on ihan täysin yhteisöllinen. Mm. Näkisin, että tämä on tämmöistä meidän kaveruuden ja tai ystävyyden niin ylläpitämistä. Yhdessä tekeminen ja sen voima, niin kun sillä saa tosi paljon hienoja juttuja aikaiseksi. Osallistuminen, sitä katsottiin niin kuin hyvällä sillä, että jengi teki asioita. Mm. Että sä saa yksin tai kaksin ihan hirveän paljon aikaiseen, mutta sitten kun alkaa olla kymmeniä ihmisiä, joita kiinnostaa samat asiat, niin sitten teissä onkin jotain voimaa. Et jos ei ole jotain, mistä dikkaa, niin sitten pitää vaan ruveta jotenkin kasaamaan ja etsiä ympärille semmoista porukkaa, kellä on joku samantyyppinen näkemys sun kanssa. Onhan se semmoinen turvallinen kupla myös, mihin voi välillä sulkeutua, että kun on samanmielisten ihmisten kanssa, niin maailma tuntuu vähemmän huonolta. Meillä on tämmöinen bändi. Mitä sä meinaat tehdä? Että perustatko bändin vai järkätkö keikkoja, otatko valokuvia? Meidänkin porukasta niin musta kaikki löysi jonkun, ne jotka ei soittanut, löysi jonkun jutun, mitä alkoi tekee. Ja sit monet sai sitä ammatin lopulta ja tuli tosi hyväksi siinä. Se on semmoinen juttu, mitä musta tuntuu, että joku semmoinen niin kuin korkeakulttuuriväki ei välttämättä tajua, että miten lahjakkaita ihmisiä tuossa niin kuin ympyrässä pyörii. Päädyin tuonne AY-liikkeen puolelle aika aktiivisiin tehtäviin, niin siellä on hyvin samanlaiset arvot tällaiset, niin kuin solidaarisuus, tasa-arvoisuus ja heikomman puolustaminen. Täällä vuotaa, rakkausi veri, kone tuli, kone meni. Oli messissä, pas vaan vinassa, ei ne tiennyt mitä merkitsee. Et mä näin, sieltä kukastaja, kuulet, valet, keksityt jutut. Mä oon poissa, jätkät jää, Jyväskylän meininkin. Kauhean vaikeakin artikuloida sanoa sitä, mikä se on se Jyväskylän meininki. Onhan se ihan selkeä asia, kyllä se tunnistaa, kun sen kuulee ja näkee. Kyllä varmaan iso tekijä siinä on, että on vähän pienempi kaupunki, vähän silleen syrjemmässä. On vähemmän ihmisiä, vähemmän mahdollisuuksia. Miten onko se taistelu sen homman puolesta ehkä asetta epätoivoisempaa, mikä sitten sulattaa ihmisiä enemmän yhteen keskenään. Mä ainakin olen ollut semmoinen, joka on saanut koulussa aika paljon turpaa. Ihan sama, miten paljon mä lolaan itteni. Mä voin mennä bändiin. Mä voin huutaa siellä. Sanokaa, mitä sanotte. Mä teen tämän jutun nyt näin. On niitä tyyppejä, joilla se oli jotenkin joku nuoruuden villitys tai jotain sellaista, mutta kyllä mä oon mielen, että se on ihan silleen vaan ehkä syventynyt se suhde. No joo, se on elämäntapa, enkä osaa nähdä itteeni ilman sitä. Ilman sitä, niin en mä olisi todellakaan tehnyt niitä juttuja, mitä mä oon niin kuin saanut tehdä. Kyllä mä oon kiitollinen kaikista näistä ihmistä, joilla se nyt tällä äärimmäisen hyviä ystävyyssuhteita. Kyllä siitä on kaikki lähtenyt. Ja sitten kun en mä tiedä, helvetti, kohta pitää rupea itkeä. Sitten on niin hyvät fiilikset tullut. Näin, että on aina ollut niinku veljiä. Että näistä kolmesta jätkästä mä oon ihan äärimmäisen kiitollinen. Te ootte kyllä pelastanut meidän elämän niin ihan for real. Välillä tuntuu, että ei se musan soittaminen ole pääasia, kun näkee ja pääsee porukassa. Niin, no ainakin se itselläni on huomattavasti niin kuin valoisampi ja positiivisempi kuva tästä punk-kulttuurista kuin esimerkiksi vaikka muut sulla. No ei välttämättä. Olkaa rehellisiä ittenne kanssa ja tehkää elämästänne semmoista kuin te haluatte se olevan.
seem to seem what I'm continuing. Wanting you to do the things I do would give too much of me to you. The faithless machine that can't get rid of me. The thing of me, the incarnated flame. How far am I supposed to dance for? Where my back is broken or dark? By contest to see the context. We live in a world of oppression and prosperity, where mental health issues are the core of the story. No security.